Tässä näette meikäläisen improvisaatiokartan. Ja paljon riippuu oppilaiden tasosta, että mistä lähdetään liikkeelle. Itse olen kokenut, että jos on kyse vasta alkajista, niin ehkä kaikista helpoin on saada ihmiset motivoitumaan niin musiikin avulla. Sitten palataan tänne vähän kauemmas. Ja yksi hyvä harjoitus yhdistettynä tuohon hyvään musiikkiin, hyvän inspiroivaan musiikkiin on tämmöinen mielikuvaharjoitus kuin muurahaisia varpaissa. Elikkä, näytän teille tässä vähän esimerkkiä samalla. Elikkä muurahaisia varpaissa on semmoinen oma kehittelemä improvisaatioharjoitus. Mielikuvaharjoitus. Siinä siis mietitään, että miltä tuntuu, kun niitä muurahaisia tai mitä liian pieniä kutittavia ötököitä on siellä varpaissa. Ja se saa aikaan sitten semmoista hallitsematonta mielenkiintoista liikehdintää. Ja tehdään salin poikki siis ensin. Ihan ne muurahaiset on ensin siellä varpaissa, jonka jälkeen ne muurahaiset siirtyy vähän ylemmäs, sitten ne tulee polviin. Sieltä ne kiipeää sitten seuraavalla kierroksella lantioon, jonka jälkeen ne on siellä keskivartalossa, rintakehän kautta olkapäihin, käsiin ja lopuksi sitten sinne päähän. Ja sitten voi vielä lopuksi, jos tuntuu, että oppilaat on riittävästi messissä, niin kokeilla sitä, että ne muurahaiset on sitten koko kehossa. Mutta tosiaan itse olen kokenut, että nimenomaan tuo musiikki ja sitten tämä kyseinen harjoitus, niin näillä saa niin kuin helpoimmin ehkä mielikuvien avulla ihmiset liikkumaan. Ja sitten toinen hyvä, jos on kyse vasta alkajista, niin ihan semmoinen liikkeellinen, että antaa vaikka ohjeeksi, että tehdään ympyröitä sormilla tai tehdään neliöitä, kulmikkaita muotoja kyynärpäillä, tai sitten voi vaikka piirtää jalkaterällä sydämiä tai pyöreitä muotoja. Eli tavallaan, että lähtee sitä liikkeellisestä, mihin tietysti kuuluu tämä mielikuvat hyvin oleellisena osana. Mutta sitten mennään vähän kauemmas, eli sitten jos on enemmän harrastanut tanssia ja improvisaatio on tuttu laji, niin sitten voi käyttää noita erilaisia liikkeellisiä ohjeistuksia ja sitten myös tunnetiloja käyttää ohjeina. Se on sitten aika paljon vaikeampaa ja vaatii semmoista todellista heittäytymistä, jos meinaa, että se tunnetila pystyy sitä liikettä ohjailemaan. Mutta ne on tosi hyviä harjoituksia varsinkin yhdisteltynä. Eli niitä pystyy yhdistellä sitten, annat vaikka oppilaille tunnetilan, kaipuu, ja vaikka raskas. Että nämä yhdistelyt sitten vaan vaatii sitä, että on hieman enemmän sitä kokemusta alla. Ja mielikuvat on tosiaan semmoinen aina turvallinen vaihtoehto. Mielikuvat kuuluu sekä tuohon liikkeelliseen että tunnetilaohjeistukseen, koska ihmisillä syntyy kaikesta mielikuvia. Höyhen, ihan pelkästään se, liiku kuin höyhen. Se antaa paljon ihmisille mielikuvia ja helppo harjoitus lähtee liikkeelle. Ja sitten esimerkiksi tämmöinen, miltä tuntuu, kun lämmin öljy on kehon sisällä. Eli jotain tavallaan, niin kuin, että siellä kehon sisällä menee jotain lämmintä sulavaa nestettä. Jes, mutta tässä vähän vinkkejä teille omaan työhönne. Olette sitten oppilaita tai opettajia. Ja tämä on tosiaan meikäläisen ihan oma kehittelemä metodi. Minä käytän näitä. Ja nyt sitten, kun on näitä liikkeellisiä ja tunnetilaan pohjautuvia harjoituksia, niin kaikkeenhan liittyy sitten myös tosiaan tuo musiikki, mahdollinen rekvisiitta, vartalon eri osat, eli niitä voi aina sitten hyödyntää, että käytätkö sinä vain sormia, käytätkö jalkoja, käsiä, päätä. Ja sitten kaikki harjoitukset voi tehdä yksin, parin kanssa tai ryhmänä. Ja sitten tämä myös mun oma kehittelemä tämmöinen ryhmäharjoitus on nimeltään joukkopsykoosi. Eli mä annan oppilaille
aloituspaikat ja tuon muutaman eri rekvisiittaasian sinne tilaan ja pistän musiikin soimaan ja he sitten käyttävät tilaa ja toisiansa kuten itse katsovat parhaaksi. Ja sitten tämä tilan käyttö myös. Tilaa voi rajata tai olla rajaamatta. Elikkä täältä tämä kartta näyttää. Käyttäkää hyväksenne, jos katsotte, että tästä jotain hyötyä teille on. Ja onnea matkaan!